Mä oon Mikaela Metelinen. Mä oon ollut päätoimisena yrittäjänä 3 vuotta. Hain mukaan tähän ohjelmaan, koska se osui jotenkin mun silmiin täydellisesti tuossa kevään aikana, kun mä olin muutenkin yritykseni kanssa sellaisessa vaiheessa, että piti miettiä vähän jotain uutta. Tämän yrityshautomaprojektin avulla syntyi mulle yritys nimeltä Luovin. Luovinin idea on olla vauhdittaja innovatiiviseen liiketoimintaan ja muutokseen ihmiset edellä. Mitä mulle jäi erityisesti mieleen tästä ohjelmasta on ne ihmiset ja jotenkin se yhteisön tuki. Mä näen enemmän niitä roadmappia ja sitä, että millä tavalla mä jatkan, miten mä skaalaan, miten mä vien Luovinin eteenpäin ja samalla tavalla mun oman yritystoiminnan ihan eri tasolla.